Tänään on mielikuvieni mukaan torstai, eikö näin, ja tasa-arvopäivien toinen päivä. Tänään on myös 11. lokakuuta, eli kansainvälinen tyttöjen päivä. Ja mä ajattelin muistuttaa muutamasta asiasta nyt, kun mulla tämmöinen mahdollisuus ja mikrofoni on. Me eilen keskityttiin ja edelleen tänäänkin keskitytään hyvin paljon tyttöjen ja naisten, muun sukupuolisten miesten asioihin Suomessa. Ja totuushan on, että meillä myös Suomessa asiat on kohtuullisen hyvin, jos verrataan kansainväliseen tilanteeseen. Tässä joku aika sitten alkoi sellainen kampanja nimeltä Maailman huonoin vitsi, joka vitsi kuuluu niin, että mitä yhteistä on kuulakärkikynällä, vissypullolla ja keski-ikäisellä miehellä. Ja vastaus on se, että kaikki nämä on todennäköisemmin rauhanneuvotteluissa mukana kuin nainen, tai puhumattakaan muun sukupuolisista. 8% rauhanneuvottelijoista on naisia ja vain 4% rauhansopimusten allekirjoittajista on naisia. Eikä tämä liity vain rauhanneuvotteluihin tai rauhansopimukseen, vaan tämähän koskee kaikkia neuvotteluja. Ilmastonmuutos koskettaa naisia ja tyttöjä globaalisti hyvin paljon, ja naiset ja tytöt ei tule kuulluksi ilmastonmuutosta koskevissa neuvotteluissa. Iso osa tytöistä ei pääse koskaan kouluun. Maailmassa on tällä hetkellä 62 miljoonaa kouluikäistä tyttöä, joilta jää saamatta koulutus, joka on aika merkittävässä asemassa, kun puhutaan tyttöjen aseman ja oikeuksien parantamisesta. 12 miljoonaa tyttöä joutuu joka vuosi maailmanlaajuisesti alaikäisenä naimisiin, ja hyvin moni näistä synnyttää alle 15-vuotiaan. Jokin aika sitten keskusteluihin nostettiin kuukautisia ja sitä, miten kuukautisiin suhtaudutaan maailmalla ja Intiassa. Vain 12% niistä tytöistä ja naisista, joilla on kuukautiset, niin pystyy käyttämään minkäännäköisiä kuukautissuojia tai muita hygieniatuotteita, ja joka 10. tyttö Afrikassa sen takia lopettaa koulun kesken. Tarkoitus ei ole näin aamun ensimmäiseksi puheenvuoroksi masentaa, mutta tarkoitus on muistuttaa siitä, että tätä työtä on tehtävä myös globaalisti, ja tehtävää on vielä paljon. Ja erityisesti tänään on erittäin hyvä aika teidän muistuttaa teidän organisaatioissa ja tietysti myös henkilökohtaisesti siitä, että kansainvälistä työtä riittää vielä tehtäväksi. Mutta se tästä saarnaosuudesta, aamun ensimmäisestä saarnasta, me voidaan jatkaa keskustelua. Tasa-arvo, yhdenvertaisuus ja moniperusteisuus, uusia materiaaleja yhdenvertaisuuden edistämiseen. Meillä on Panu Artemjev ja Mikaela Moua täällä meille puhumassa nyt, pitämässä aamun ensimmäisen puheenvuoron. Tervetuloa, olkaa hyvä. Ei ainakaan. No niin, huomenta kaikille. Munkin puolesta mä oon tosiaan Panu Artemjev oikeusministeriöstä ja mun nimi on Mikaela Moua oikeusministeriöstä. Me ollaan molemmat oltu mukana tässä Rainbow Rights-hankkeessa, josta me vähän kerrotaan teille. Me sovittiin niin, että mä vähän ehkä taustotan, että mistä tässä hankkeessa on kysymys. Täällä on paljon ihmisiä, joista mä tiedän, että he tuntee hankkeen, mutta pieni kuitenkin briefi siihen, mikä tämä hanke on. Ja sitten sen jälkeen Mikaela kertoo näistä erilaisista materiaaleista, mitä me ollaan tämän hankkeen aikana tehty. Itse asiassa viesti on se, että nämä kaikki matskut on sellaisia, mitä saa käyttää tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuskoulutuksessa ihan vapaasti. Että mitä enemmän niitä käytetään, sitä parempi se on tämän hankkeen näkökulmasta. Eli sen verran tästä hankkeesta, että Rainbow Rights-hanke on tämmöinen EU-rahoitteinen hanke, joka käynnistyi vuonna 2017, ja oikeusministeriö koordinoi sitä, mutta meillä on mukana siinä hankekumppaneina Kuntaliitto ja SETA ja Lithuanian Gay League. Ja siinä on semmoinen niin kuin ehkä EU-tausta, että tässä EU:n REC-ohjelmassa, mikä on Rights, Equality and Citizenship-ohjelma, siinä rahoitetaan jäsenmaiden toimenpiteitä seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen yhdenvertaisuuden edistämiseksi. Ja tuossa 2016 vuonna niin EU-komissio toi tämmöisen eurooppalaisen List of Actions, eli tämmöisen niin kuin toimenpideohjelman,
jolla edistetään HBTI-henkilöiden yhdenvertaisuutta, ja siihen liittyen he sitten käynnisti rahoitusta, ja me saatiin sitten Suomessa hanke siihen, mikä on tosi hieno. Ehkä sitä edellisessä vielä sellainen juttu, minkä mä haluan mainita, eli tässä kansallisessa perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelmassa, niin sen yhteydessä tehtiin tämmöinen selvitys HBTI-henkilöiden perus- ja ihmisoikeuksien tilanteesta Suomessa. Me käytettiin sitä aineistoa, sitä tehtiin yhdessä Setan ja Trasekin ja muiden ministeriöiden kanssa, niin me käytettiin tämän hankesuunnitelman tekemiseen, ja mun mielestä siinä niin kuin löydettiin ihan hyviä kohdennuksia. Mutta siinä on nyt sitten niin kuin ehkä se tausta. Mikaela voi kertoa vähän, mihin me ollaan sitten päädytty. Tämä on nyt niin kuin toista vuotta menossa tämä hanke. Joo, kyllä. Eli hanke on tosiaan toista vuotta käynnissä tämän vuoden loppuun asti. Tämän vuoden loppuun asti hanke on tosiaan käynnissä, ja tässä näette hankkeen tavoitteet. Nämä äskeistä Panun mainitsemaa taustaa vasten on tehty se alkuperäinen hankehakemus, ja näillä tavoitteilla. Eli kuntien yhdenvertaisuussuunnittelun kehittäminen on ollut siinä isossa roolissa, jossa Kuntaliitto on tietenkin ollut tärkeä hankekumppani. Sitten LHBTI-ryhmien sosiaalisen ja yhteiskunnallisen hyväksynnän edistäminen, jossa tässä meillä on SETA ollut tosi tärkeänä hankekumppanina. Sitten tässä on ollut yksi workstreami, on ollut moniperusteisen syrjinnän näkyväksi tekeminen ja syrjinnän ilmenemismuotojen tietoisuuden lisääminen. Ja sitten tietenkin, kun EU-hanke on, niin EU-tason yhteistyö ja yhdenvertaisuuden edistäminen etenkin Baltian alueella on ollut tässä tärkeässä roolissa. Tässä näettekin nämä meidän toimintakokonaisuudet, jossa Kuntaliitto on ollut tässä tässä tavallaan on rakennettu ne toimintakokonaisuudet siten, että tässä on kuntataso, paikallistaso, sitten valtakunnallinen taso ja Baltian tai EU-taso, eli sitten tämä Baltian alueen yhteistyö, anteeksi. Sitten mä kerron nimenomaan näistä hankkeen tuotoksista, joista Panukin tuossa pikaisesti mainitsi. Eli nämä on semmoisia tuotoksia, mitä me nimenomaan toivotaan, että otetaan käyttöön yhdenvertaisuustyön toimeenpanoon, edistämiseen ja syrjinnän ehkäisemiseen. Kuntaliitto on tehnyt tähän hankkeeseen tämmöisen oppaan, jonka painopiste on nimenomaan näissä toimeenpanossa, seurannassa ja arvioinnissa. Tämä opas on kunnille työkalu yhdenvertaisuussuunnittelun tekemiseen, arviointiin ja syrjinnän ehkäisemiseen. Ja tässä on ollut tarkoituksena nimenomaan se, että kunnille saataisiin mahdollisimman toiminnalliset yhdenvertaisuussuunnitelmat. Ja kunnilta tuli nimenomaan sitä palautetta, että tarvitaan mahdollisimman käytännönläheistä opasta, jossa on hyviä selkeitä, joko jo olemassa olevia hyviä käytäntöjä, tai jos joihinkin gäppeihin ei ole käytäntöjä, niin sitten hyviä ehdotuksia. Jos on ollut jo yhdenvertaisuussuunnitelu on tehty jo kuntiin, niin millä tavalla sitä voisi kehittää ja parantaa. Sitten tässä on tämmöinen mielenkiintoinen monipeli, jossa kuka tahansa tavallaan missä tahansa kunnassa pääsee kokeilemaan sen pelin avulla yhdenvertaisuussuunnitelman tekemistä alusta loppuun, ja pieniä roadblockeja siellä tulee, niin kun kohtaa, niin mihin suuntaan. Vähän semmoinen monopolityyppinen monipeli liittyen yhdenvertaisuussuunnittelun tekemiseen. Meidän mielestä äärettömän innovatiivinen idea. Se oli optimistinen tämä pieniä blokkeja. Kyllä, kyllä, pieniä blokkeja. Ja sitten siis semmoinen hyvä tapa myös tuoda kunnissa näitä toimijoita yhteen, jotka on jollain tavalla yhdenvertaisuus- ja tasa-arvosuunnitelmien teossa mukana, niin tämä monipeli on siihen esimerkiksi hyvä työkalu. Ja sitten tietenkin tässä Kuntaliiton oppaassa on nimenomaan tämä syrjintäperustekohtainen avaaminen siitä, mitä se viranomaisten
toiminnallinen suunnittelu tarkoittaa. Sitten meillä on tulossa tässä joulukuussa julkaistaan LHBTI-opas, joka on viranomaisille. Sitten tämä on kaikille viranomaisille suunnattu. Ja tämä on tukena LHBTI-näkökulman valtavirtaistamiseen yhdenvertaisuussuunnittelussa. Ja tämä on myöskin arviointiin edistämiseen ja sitten syrjinnän ehkäisyyn. Tässä on myös mahdollisimman käytännönläheisiä. Näissä on kaikissa se, ollaan pyritty siihen, että olisi mahdollisimman käytännönläheisiä ja selkeitä esimerkkejä siihen, että miten sitä yhdenvertaisuutta voidaan edistää. Sitten meillä on tulossa, nämäkin on työn alla. Meillä on ollut tässä muutamia henkilöstövaihdoksia, niin me ollaan kaikessa ihan tirpan verran aikataulussa jäljessä, mutta ei huolta, nämä tulee kyllä kaikki, saadaan nämä pakettiin ennen vuoden loppua. Mutta meillä on tulossa myös koulutusmateriaalit tuonne opetussektorin toimijoille, jossa on nimenomaan ajateltu opettajia, rehtoreita ja oppilashuoltoa, ja näissä on samat tavoitteet, eli sinne suunnitteluun ja edistämiseen ja syrjinnän ehkäisemiseen, ja sitten kun tiedetään, että lapset ja nuoret viettää ison ajan elämästään koulussa, niin millä tavalla niistä kouluista pystyttäisiin luomaan mahdollisimman turvallisia tiloja, turvallisempia kouluja seksuaali- ja sukupuolivähemmistöille. Tähän, jos me saadaan se video näkymään, niin olisi tosi kiva näyttää. Seta on tehnyt, meidän hankekumppani Seta on tehnyt tosi hienoja kohtaa minut videoita. Tässä ei ääntä ilmeisesti saada kuulumaan, mutta tässä on tekstitys. Valitettavasti tässä ei näköjään olekaan tekstitystä. Ei tämä tarvitse. Kyllähän tästä välittyy. Eikö välity viesti ilmankin? Hyvä, siinä oli ensimmäinen video ja sitten toinen koulutusmateriaali on suunnattu sosiaali- ja terveyspalveluille ja nimenomaan asiakastyötä tekeville viranomaisille. Kello on 7.50 ja nyt vuoro on säätiedotus merenkulkijoille. Eteläpuolella oleva vähäinen matalapaine liikkuu illalla kohti Selkämerta. Odotettavissa huomisaamuun asti. Suomenlahti, Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri, Saaristomeri ja Selkämeri. Lounaistuulta 5-9 metriä sekunnissa.
aluksi Suomenlahdella ja Pohjois-Itämerellä ylimmillään 11 metriä sekunnissa. Enimmäkseen hyvä näkyvyys ja illasta alkaen paikoin vesikuuroja. Merenkurkku ja perämeri, lännen ja lounaan välistä tuulta 5-9 metriä sekunnissa. Iltapäivällä tuuli heikkenee. Se on Maarian kodinhoidossa. Tulin katsomaan lääkkeet. Hetki pieni! No niin. Mitenkäs täällä on voitu? No niin, siinä oli toinen video. Näitä on tosiaan 4 näitä videoita. Nämä löytyy Setan YouTube-kanavalta. Ja nämä on tosiaan mun mielestä erinomaista materiaalia kenelle tahansa tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustyötä tekevälle käytettäväksi siihen omaan työhön. Ja sitten viimeinen tämmöinen isompi toimintakokonaisuus tosiaan meillä hankkeessa on ollut tämä moniperusteiseen syrjintään liittyvä selvitys. Tämä ei ole niinkään koulutusmateriaali, mutta tämä on äärettömän tärkeä sikäli, että tämä on tämmöinen ensimmäinen selvitys, raportti, tutkimus, jossa tehdään näkyväksi moniperusteinen syrjintä, miltä se näyttää, millä tavalla se poikkeaa vaikka semmoisesta syrjinnästä, joka on Panu, mä just eilen kysyin tätä sulta. Miten tämä protected characteristic sanotaankaan suomeksi? Syrjintäperuste. Niin, kyllä, juuri näin. Niin, että millä tavalla se selkeästi eroaa siitä. Ja tässä selvityksessä on syrjintäperusteina ollut se, että nämä haastateltavat on ollut LHBTI-henkilöitä, ja sitten siinä on ollut etninen tausta, uskonto ja vammaisuus, eli se on voinut olla yksi tai useampi muu tämmöinen syrjintäperuste tämän LHBTI-identiteetin lisäksi. Hirveän iso haastateltava joukko ei tässä ollut, tai voi tuntua siltä, 27 henkilöä, mutta kuitenkin tarpeeksi merkittävä joukko, että ollaan saatu sieltä jonkunnäköisiä trendejä ja suuntaa siihen, että on pystytty kuitenkin tekemään päätelmiä. Ja tässä oli haasteena myös se, että jos ei viranomaiset tunnista moniperusteista syrjintää, niin ei usein uhritkaan. Eli senkin takia tämä on ollut mun mielestä tosi tärkeä ensimmäinen askel siihen, että tämä myös uhreja auttaa siihen, että he pystyvät tunnistamaan myöskin itse, että onko se heidän kokema syrjintä moniperusteista syrjintää. Ja tässä näettekin vähän näitä minkälaisia syrjintäkokemuksia siellä nämä henkilöt on joutunut kokemaan, minkälaisilla eri elämänalueilla, minkälaisia piirteitä niissä syrjintäkokemuksissa on, ja sitten minkälaisia erityispiirteitä vielä on tähän moniperusteiseen syrjintään, joka on etenkin tuo sisäryhmäsyrjintä siellä yhteisöjen sisällä. Esimerkkinä, se on taitossa tällä hetkellä. Eli mä sanoisin, että se on tässä kuukauden sisällä varmasti on niin kuin nähtävissä sitten netissä. Joo. Ja se, mitä tästä syrjintäselvityksestä nämä pääpäätelmät oli seuraavat, eli syrjinnän ulossulkemisen ja eriarvoisen kohtelun kokemukset näillä henkilöillä, ne moninkertaistuu silloin, kun näiden henkilöiden identiteettiin kuuluu useampi tämmöinen sorron identiteetti, ja joista just tämä mahdollisuus tulla kohdelluksi huonosti. Ja myös näillä yksilöillä se tietyllä tavalla se kumuloituu, sitä syrjintää tapahtuu useammin ja se on paljon jatkuvampaa ja kokonaisvaltaisempaa. Meillä olisi vielä yksi video. Meillä taitaa olla tässä just sen verran aikaa. Se on siellä slaidilla. Mä en ollut varma, ehitäänkö me. Se on tuossa
tos. Tämä on sitten oikeusministeriön tekemä video. Lehdet. Jotta kukaan epäile yhtään mitään, niin mä menin naimisiin naisen kanssa. Mun luokkakaverit oppi sen aika hyvin, että kuinka kauas mä näin, niin sitten ne saattoi välitunnilla pysytellä just sen parin metrin päässä niin, että mä en enää erottanut niitä ja en löytänyt sitten ketään luokkalaisia pihalta. Mulla on ihan arkipäivä, että kaupassa on vartijat lähtee mua seuraamaan. Ravintolan portsari oli sitä mieltä, että silmät harittaa, että et pysty tarkentamaan katsetta, joten et voi tulla tänne. Ja vaikka kuinka tyrkytin näkövamma diagnoosipaperia, niin siitä ei ollut mitään hyötyä, että näytettiin ovea ja häivy. Mä vähän aikaa sitten yritin tehdä muuttoilmoitusta netissä. Ja siellä on keskellä ruutua näkeville selkeästi sellainen painike, mistä pääsee muuttoilmoitusta tekemään, mutta sokeena sen painikkeen löytäminen on käytännössä mahdotonta. Sukunimi vaikuttaa paljon, kun hakee töitä. Että jos sä sanot sun nimen ja sieltä tulee se perusromaani sukunimi, niin se on aika varma, että ne ei edes pyydä haastattelua. Olin toiminut jo muutaman vuoden nuoriso-ohjaajana ja sitten ruvettiin puhumaan palkoista ja mulle sitten selvisi, että mä saan pienempää palkkaa. Syy oli ainoastaan se, että mä oon romaani. Mun omat koulukaverit hyökkäs mun kimppuun sen takia, että ne tajus, mikä mä olen, että mä oon homoseksuaali. Ne haukku homoksi ja sen jälkeen ne otti aidan seipältä ja alkoi hakkaamaan. Puhuttiin siitä mun homoudesta, niin äiti oli vaan silleen, että mikset siellä voisi ikinä seurustella naisen kanssa. Että naiset pystyis huolehtimaan sinusta ja ne olisi semmosia huolehtivaisia. Elämäni suurimmat asiat on 71, kun rikosluokitus loppui homoseksuaalisuudesta, sitten 81 loppui sairausluokitus ja vasta 1999 loppui kehotuskielto. Eli mä olin 49-vuotias, sen jälkeen alkoi mun elämä. Ratikassa, jos mä etsin vapaata paikkaa ja saatan vaikka kysyäkin ääneen, että hei anteeksi, missä täällä olisi tilaa, niin sitten vaikka mä huomaan kyllä, että siellä on paljon muita ihmisiä, mutta kukaan ei sano mitään. Sitten mä yritän mennä etsimään sieltä vapaata paikkaa ja hitelöin niiden kaikkien muiden matkustajien polvia. Mä joskus kysyn, että anteeksi, oletteko te kaikki kuulleet? Mä en ole ihan tuota kehdennyt tehdä. Romanit ei tee työtä, eivätkä halua tehdä töitä. Varastavat, ovat väkivaltaisia ja kovaäänisiä. Mutta sitten kuitenkin samaan aikaan on myös sellaisia niin kutsuttuja ehkä positiivisia asioita, uskomuksia siitä, että esimerkiksi että kaikki romanit on hyvin taiteellisia ja tai he ovat hyvin musikaalisia ja muutenkin hyviä seuraihmisiä, sosiaalisilta taidoiltaan erinomaisia. Mikään näistä ei välttämättä pidä paikkaansa. Älypuhelimet on yksittäisenä asiana eniten tasa-arvoistanut näkövammaisen käyttäjän elämää. Et sanomalehdet, navigointi, monet tällaiset asiat on nykyään mahdollisia puhelimen avulla. No, maailma on parantunut sillä jo pelkästään, että tiedottaminen asioista on tullut selkeämmäksi. Ja mä uskon, että tieto ei todellakaan lisää tuskaa, vaan se on autuaksi tekevä asia. No siis minun mielestä koulussa puhutaan ihan liian vähän seksuaali- ja sukupuolivähemmistöasioista. Yhdenvertaisuus on mun mielestä niin kuin kaksisuuntainen prosessi. Siinä kohtaa sekä yhteisöt että yhteiskunta. Ja jos se onnistuu, niin silloin myös siinä vähemmistössä oleva kuin myös se iso rakenne yhteiskunta, niin jokainen on niin kuin vahva itsessään. Jos ei se onnistu, niin silloin tulee juuri sitä syrjäytymistä ja eristäytymistä. Ennakkoluulothan jokaisen ihmisen pään sisällä. Että meidän pitää vaan omalla käytöksellämme näyttää, että me ollaan ihan samanlaisia kuin kaikki muutkin. Siis toivoisin, että maailma muuttuisi silleen, että kenenkään ei tarvitsisi tulla kaapista ulos, koska niin kuin eihän heterotkaan tule kaapista. Mä toivoisin, että ihmiset kohdataan yksilöinä. Että esimerkiksi
mä olen jo sokea, mutta ei se sokeus mua ihmisenä kauheasti määritä. No niin, kiitos. Ei meillä varmaan panosta muuta. Hyvä, kiitos. Oliko siellä perällä kysymys vai? Joo, odotatko ihan hetken, että saadaan mikrofoni sulle tuonne takanurkkaan, kiitos. Hienoa, kiitoksia. Arja Pakkaleen, huomenta. Sitä olisin kysynyt, kun mielestäni olit sanomassa esimerkkiä sisäsyrjinnästä. Niin kuulisin sen mielelläni, jos vielä sen ehdit sanoa. Joo. No esimerkiksi tässä selvityksessä oli henkilöitä, jotka identifioitu vahvasti uskoviksi henkilöiksi, mutta myös LHBTI. Siis seksuaali- ja sukupuolivähemmistöön kuuluvaksi myöskin. Eli he koki, että he, ja tämä oli tietenkin näiden haastateltujen henkilöiden mukaan, mutta sieltä ilmeni, että esimerkiksi tällaiset henkilöt ei välttämättä voi täysin ilmaista kokonaisvaltaisesti identiteettiään kummassakaan niin kuin vähemmistöryhmässä, eli uskovissa piireissä ei välttämättä voi täysin ilmaista sitä omaa LHBTI-identiteettiä, ja sitten LHBTI-piireissä ei välttämättä voi sitä omaa hengellisyyttä täysin ilmaista. Ja tällaisia vastaavia niin kuin risteymiä tavallaan löytyi sieltä. Sitä tarkoitettiin sisäryhmäsyrjinnällä. Joo. Kiitos. Oliko siinä eturivissä oli vielä toinen kysymys? Joo, Sinikka Mustakallio VOMista. Ensinnäkin kiitos. Käytännön oppaita ja ohjeita todella tarvitaan kunnissa. Ja olisin kaksi tarkistuskysymystä esittänyt. Ensinnä, kun te olette tehnyt kuntiin sen suunnittelun oppaan, niin koskeeko se sekä henkilöstöpoliittista että toiminnallista yhdenvertaisuutta kunnissa? Ja sitten se toinen, siinä oli se yhdenvertaisuussuunnittelun, oliko siellä just siinä opaskohdassa, sitten oli suluissa se plus TA, eli myöskin tasa-arvo, niin koska mä itse näen, että olisi tosi hyvä, kun ne velvoitteet on hyvin samansuuntaiset molempien yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon osalta, niin mä itse näen, että olisi tosi hyvä, että ne olisi ihan niin kuin rinnakkain kulkisi. Ja kun kunnat oikeasti mun kokemuksen mukaan haluaa tehdä ne suunnittelut yhdessä, niin sitä, että kulkeeko se tasa-arvo siellä niin kuin linjan vai mitä se tarkoitti, kun se oli pikkusen suluissa? Kiitos. Mä en enää muista ekaa kysymystä, apua. Siinä oli painopisteenä toiminnallinen puoli. Kyllä. Ja sitten se toinen kysymys liittyen tasa-arvoon, niin oppaassa kannustetaan nimenomaan tekemään sen sijaan, että on erilliset yhdenvertaisuussuunnitelmat ja tasa-arvosuunnitelmat, me kannustetaan tekemään niin kuin yksiin kansiin se. Se syy, miksi se oli tässä tapauksessa suluissa, on se, että tässä tavallaan se päätavoite oli se yhdenvertaisuus suunnittelussa, mutta totta kai tasa-arvo on siinä aina mukana. Kiitoksia. Kiitos loistavasta esittelystä ja siirrytään ohjelmassa eteenpäin. Nyt kuullaan seuraavaksi eilisten työpajojen tuloksia ja menetellään tässä niin, että meillä on 4 ryhmää, eli 4 työpajaa eilen. Jokaisesta tulee henkilö esittelemään työpajan tulokset. Ja käytetään 5 minuuttia per työpaja tuloksien esittelyyn ja sen jälkeen yhteisesti kommentit ja keskustelu kaikista näistä tuloksista. Eli ei käydä erikseen jokaisen puheenvuoron jälkeen keskustelua, vaan käydään se sitten kerralla ennen kuin siirrytään
seuraaviin työpajoihin. Oliko meillä täällä edustaja tasa-arvoisen yhteiskunnan mittareista ja sukupuolitietoisesta budjetoinnista? Täällä, loistavaa. Sitten sukupuolten tasa-arvo ja yhdenvertaisuuden edistäminen tulevien maakuntien tehtävissä. Löytyykö? Selvä, loistavaa. Entäs kuntien tasa-arvotyön mittarit? Tervetuloa. Ja sukupuolen moninaisuus ja intersektionaalisuus eri mittareissa. Erinomaista. Voitte tulla kaikki tänne eteen, niin ollaan äärimmäisen tehokkaita. Olikos meillä mikrofonia noille puhujille? Loistavaa. Ja nyt on tarkoitus siis, että työpajojen tuloksista kerrotaan, mitä työpajassa tehtiin. Tulkaa tähän eteen. Tänne on laitettu tuolit valmiiksi. Mitä työpajassa tehtiin ja mitä pitäisi tehdä seuraavaksi? Mistä vielä pitäisi keskustella lisää ja kuka näitä tarkistuslistoja tai työkaluja voi käyttää? Meillä on taas käytössä myös tämä Slido-sovellus, joka oli eilen, eli tuu vaan tähän eteen istumaan. Eli kun me menette sillä puhelimella tai tietokoneella osoitteeseen slido.com ja sitten liitytte tuohon TO2018 salasanalla tai miksi sitä nyt ikinä sanotaankaan, niin sitten pääsette antamaan kommentteja myös, ne näkyy tuolla taululla. Oliko näin, että työpajoista oli myös jotkut esitykset? Esityksiä etsitään juuri. No niin, loistavaa. No niin, otetaan väliaplodit työpajoille. Erinomaista. Ja kas näin, esityskin löytyi. Hyvä, loistava idea. Oliko tämä teidän työpajan tulos? Loistavaa, mahtavaa. No niin, mennään ensimmäiseen. Työpajatuloksiin, eli tasa-arvoisen yhteiskunnan mittarit ja sukupuolitietoinen budjetointi. Joo, kiitoksia. Meillä oli työpaja todellakin, josta puhuttiin tästä vastikään päättyneestä tasa-arvoa talousarvioon, hankkeen tuloksista ja suosituksista ja yleisemmin sukupuolitietoisen budjetoinnin kehittämisestä. Ja työpajassa Anna Elomäki esitteli tämän hankkeen tuotoksia ja tuloksia, ja hänhän puhui eilen myös suurelle yleisölle täällä kertoen keskeisiä sanomia tästä hankkeesta. Ja me tuossa työpajassa sitten pohdittiin näitä nykyisiä käytäntöjä, mitä tällä hetkellä valtioneuvostossa tehdään sukupuolitietoisen budjetoinnin suhteen, ja sitten hankkeen tuloksia ja seuraavia askelia. Annalla oli siellä esityksessä erittäin hyvä dia, jossa kerrottiin tästä, mitä sukupuolitietoinen budjetointi on ja millä tavalla, minkälaisista elementeistä hyvä sukupuolitietoinen budjetointi rakentuu. Ja tuon kuvan takia me erityisesti haluttiin ottaa tämä tähän esille. Eli sehän ei tapahdu sillä tavalla sukupuolitietoinen budjetointi, että se nousisi jostakin yksittäisestä elementistä, vaan täytyy olla monenlaista tietoa siellä koko prosessin aikana valmistelussa, ja sitten se tieto sitten tavallaan siivilöityy sinne budjettiprosessiin ja tulee siihen sitten näkyviin yhteenvetotarkastelussa. Me tuolla työryhmässä puhuttiin siitä, että minkälaisia edellytyksiä tarvitaan, että sukupuolitietoinen budjetointi toteutuu. Ja pääasiassahan me puhuttiin valtioneuvoston sisällä tapahtuvasta budjetoinnista. Ja nyt meillä oli tasa-arvo-ohjelmassa, hallituksen tasa-arvo-ohjelmassa on ollut yksi toimenpide, joka on ollut tämä sukupuolitietoisen budjetoinnin kehittäminen ja jatkoaskel ja tämä tasa-arvo- ja talousarvion hanke on myös esittänyt, ja keskusteluja ollaan käyty tällä hetkellä valtiovarainministeriön ja STM:n välillä, millä tavalla mennään eteenpäin. Ja esimerkiksi kerrottiin siitä, että voidaan jatkokehittämisessä, kun kehitetään ylipäänsä budjetointiprosessia, puhutaan kestävän kehityksen budjetoinnista ja puhutaan ilmiöpohjaisesta budjetoinnista, niin näihin myös voidaan ottaa sukupuoli ja yhdenvertaisuus mukaan, jolloin saadaan nämäkin elementit mukaan siihen yleiseen budjetin kehittämistoimintaan.
Eli tässä on muutamia sellaisia hyvin konkreettisia yksittäisiä asioita, joita Reetta, se on juuri tämä. Halusimme tuoda teille vielä tähän ison saliin näkyville. Eli meillä on tämmöiset ohjeet 2009 julkaistussa sukupuolisilmälasit oppaassa ollut joita noudattaen, niin ministeriöt voi hyvin tehdä tämmöisen checkauslistan ja katsoa, millä tavalla se budjetointiin sukupuolinäkökulma saadaan sisään. Ja myös tutkijat tässä hankkeessa totesivat, että itse asiassa, jos näitä ohjeita noudatetaan, niin me päästään jo aika pitkälle ilman sen kummempia suuria hallinnollisia tai uudistuksia. Mutta toki sellaisiakin siinä hankkeessa ehdotettiin. Lisäksi todettiin, että tarvitaan ilman muuta tarvitaan koulutusta, tarvitaan tietoa, ja jotta saadaan tavoiteltua niin kuin tavoitteellisesti asetettua tavoitteita tuolla budjetoinnista, missä hyvässä prosessissa, niin tarvitaan sitten ne kansalliset ja hallinnonalakohtaiset tasa-arvotavoitteet. Ne ei kaikilta osin ole tällä hetkellä ihan selkeitä. Ja ne myös ohjaisi niitä yksittäisiä virkamiehiä, jotka valmistelee sit budjettia tai muita asioita, niin suhteuttamaan niitä toimia niihin kansallisiin ja hallinnonalakohtaisiin tavoitteisiin. Yksi hyvä ehdotus, mikä siellä hankkeessa, tutkimuksessa tuli esille, on mä en muista mistä maasta se oli, nämä kansainväliset käytännöt oli tosi mielenkiintoisia, ja tavallaan benchmarkkaamalla muiden maiden käytäntöihin, niin Suomikin pääsee eteenpäin. Ja nämä tasa-arvon relevantit momentit, eli jossakin maissa on etukäteen mietitty, että mitkä on ne erityisen tasa-arvon relevantteja momentteja, mitkä asioita, hallinnonaloja, teemoja, joissa kannattaa sitten erityisesti katsoa, niin tämä on mun mielestä hyvä käytäntö, joka Suomessakin voidaan ottaa vaikka heti käytäntöön. Eiköhän siinä ollut keskeiset asiat. Anna ei tänään ole paikallaan, mutta jos muut työryhmän jäsenet haluaa jotakin saada, työpajan jäsenet haluaa sanoa jotakin, niin varmaan siihenkin löytyy myöhemmin aikaa ehkä. Kyllä, käydään sitten kaikki keskustelut yhteen pötköön. Erinomaista. Sitten Reetta, sukupuolten tasa-arvo ja yhdenvertaisuuden edistäminen tulevien maakuntien tehtävissä. Kiitos. Meillä oli tosi mielenkiintoiset keskustelut ja alustukset, ja heti kun saadaan kalvot tuonne vielä esiin, niin se auttaa vähän sen mua. No niin, hyvä. Eli meillä oli tosiaan aiheena työpajakakkosessa tämä sukupuolten tasa-arvo ja yhdenvertaisuuden edistäminen tulevien maakuntien tehtävissä. Tässä oli tämä meidän toimeksianto tai tehtävä, työpajan kuvaus, eli yritettiin tehdä pohjaa tarkistuslistalle, joka auttaisi ne tulevien maakuntien toimijoita valtavirtaistamaan sukupuoli- ja yhdenvertaisuusnäkökulman niihin tärkeimpiin tehtäviin. Ja katsottiin nyt näiden muutamien erityistehtävien kautta. Me kuultiin 4 alustusta ensin. Eila Linnanmäki meitä yhdenvertaisuus- ja osallisuusyksiköstä kertoi siitä, että miten THL on tässä sote-arviointitoiminnossa ottanut tätä yhdenvertaisuutta, eli yhdenvertaisuutta ja sukupuolten tasa-arvoa huomioon. Me ollaan määritelty yhdenvertaisuus siis perustuslakiin nojautuen, eli joka kattaa siis sukupuolten tasa-arvon. Ja sitä kautta sitten niin kuin käytetty tätä yhdenvertaisuustermiä, vaikka tarkoitettu toki sillä myös sukupuolten tasa-arvoa ja sitten toisaalta hyvinvointi- ja terveyseroja. Ja tätä niin kuin sosioekonomista ja sellaista puolta. Mä kerroin vähän siitä, että miten meidän verkkouudistus tulee tukemaan työtä. Meillä on tulossa paljon uusia työn tueksi materiaaleja, joissa pyritään sitten räätälöimään myös maakunnille ja viranomaisille tätä tukimateriaalia auttaaksemme heitä tässä tulevassa tehtävässä. Tasova projekti, Leena Teräs, projektipäällikkö, kertoi siitä, että miten nämä lakisääteiset velvoitteet nyt jo sanoo, eli ei ole niin kuin kyse mistään odotettavasta lainsäädännöstä, joka eduskunnassa seisoisi, kuten tässä sote-lainsäädännössä muuten, vaan meillähän on nämä lait olemassa sen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden edistämiseen jo nyt. Ja sitten oli tämä maakuntapilotti, joka on STM:n tämmöinen valmennushanke ollut käynnissä, niin myös sen kokemuksia koulutusavaimesta Eija Leinonen kertoi. Ja me työskenneltiin 5 ryhmässä.
tässä oli ne kysymykset, eli käytännössä me puhuttiin tästä vastuujaosta, että mitä maakunnat tekee, mitä toisaalta ministeriöt tekee, eli mikä on niin kuin se roolitus siinä. Me puhuttiin poliittisen päätöksenteon roolista siellä, lähinnä siellä maakunnissa. Me puhuttiin sitten tämmöisen viranhaltijajohdon ja toimijoiden roolista. Me puhuttiin niistä keskeisistä työvälineistä, mitä pitäisi olla tässä työn käytössä, ja sitten toisaalta osaamisesta, joka on hirveän olennainen. Mun täytyy jotenkin nähdä tuonne paremmin. Tässä on nyt ihan muutamia pointteja näistä. Eli käytännössä tästä vastuujakokysymyksestä tämän valtakunnan tason ja maakuntien välillä niin nähtiin tärkeänä sitä ministeriön ohjaavaa roolia. Eli pitäisi resurssoida, ohjeistaa, velvoittaa ja sitten tarvittaessa myös sanktioida, jos mitään ei tunnu tapahtuvan tai oikeansuuntaisia asioita ei tunnu tapahtuvan. Maakuntien rooliin tulisi kuulua sitten arviointi, sen työn johtaminen siellä, datan kerääminen, toimijoiden tukeminen, työn koordinointi niin kuin myös muiden toimijoiden kuin maakunnan. Myös huolehtiminen siitä, että ne rajapinnat sinne kuntiin ja järjestöihin on sujuu. No, osaamisesta me puhuttiin hyvin monella eri näkökulmalla, mutta yksi on se poliittisten päätöksentekijöiden osaaminen, että jotta ne osaa ohjata työtä, tilata, vaatia, seurata, vastuuttaa, niin niiden täytyy myös saada perehdytys sukupuolten tasa-arvo- ja yhdenvertaisuuden kysymyksiin. Sitten puhuttiin hirveän paljon tästä vastuutuksesta, että se pitää olla siellä korkeimmassa viranhaltijajohdossa, mutta siellä tarvitaan myös semmoinen asiantuntijaryhmä, ja yhtenä ajatuksena tuli, että kun meillä on kaikenlaisia muitakin tämmöisiä läpileikkaavia tai edistettäviä teemoja, kun sukupuolten tasa-arvo ja yhdenvertaisuus, että ehkä ne voisi jotenkin lyöttäytyä yhteen tiimiksi, joka niin kuin yhdessä sitten toisiaan tukien voisi viedä niitä tärkeitä asioita eteenpäin, joilla voi olla niin kuin yhtymäkohtia useammalle eri toimialalle. Ehkä siinä tärkeimpiä, mitä halusin tässä nostaa. Et ihan semmoista varsinaista checklistaa tästä ei tullut, mutta me päästiin hyvään alkuun identifioidessamme niitä keskeisiä osatekijöitä, joita pitää katsoa, kun maakunnassa tätä työtä suunnitellaan. Loistavaa. Kiitos. Sitten seuraavaksi siirrymme kuntien tasa-arvotyön mittareihin. Joo, slaidit varmaan tulee näkyviin. Mä voin yrittää, täällä on nyt tää. Tehtiin se raportti tiukasti niiden diapohjien pohjalta, jotka me tasa-arvotiedon keskukselta saatiin. Niin mä voin kertoa meidän alustavat puheenvuorot, koska ne ei näy siinä slaidissa, kun siinä ei niitä kysytty. Meidän työpaja alkoi sillä, että meillä oli lyhyt johdantotyöskentelyyn. Eilen puhuttiin, että mittareiden tekemisessä tulee olla tavoitteet. Meidän yksinkertainen tavoite oli se, että kunta noudattaa tasa-arvolakia ja sen tasa-arvolain velvoitteiden pohjalta lähdettiin niin kuin jäsentämään näitä eri mittareita. Sitten meillä oli Sinikka Mikola Kuntaliitosta, joka kertoi eurooppalaisen tasa-arvon peruskirjan indikaattoreista. Ja vielä meillä oli johdantona lyhyt case-puheenvuoro Espoon liikuntapalvelujen suvauksesta. Liikuntapäällikkö Markku Sistonen kertoi siitä suvauksesta, joka liittyy Espoon sukupuolitietoisen budjetoinnin kehittämiseen. On yksi pilotti siinä, ja siinä erityisesti se kohdistui liikunta-avustusten ja käyttövuorojen jakoon. Eli mitä työpajassa saatiin aikaan? Saatiin aikaan tarkistuslistoja kuntien tasa-arvotyölle, niin kuin meidän piti tehdä. Mutta me rajattiin sillä tavalla, että kun eilen kuultiin se Vantaan esimerkki siitä, että miten mitataan sitä tasa-arvon toteutumista kuntalaisten elämässä, me rajattiin se pois sen takia, että siitä tuli eilen yksi esimerkki ja toisaalta se on niin hirveän laaja alue. Eli me keskityttiin kuntien tasa-arvotyön tarkistuslistojen tekemiseen. Ja me pysyttiin toimeksiannon mukaisesti siinä tasa-arvotyössä, mutta velvoitteita on hyvin yhdensuuntaiset yhdenvertaisuuden osalta niin, että nämä voisi hyvinkin laajentaa koskemaan myös yhdenvertaisuutta. Mitä pitäisi tehdä seuraavaksi, niin tarkistuslistoja vielä konkretisoida ja kehittää. Meillä toki oli lyhyt aika niin, että me kuvitelleet, että saamme lopullisia ja käyttöön vienti. Sitten meillä oli siellä kysymys niillä PowerPointeilla, että mistä pitäisi keskustella tasa-arvopäivillä. Meille tuli esiin, että toivottiin tietoa tasa-arvopäivillä
valtuutetun kunnille tekemistä kyselyistä, siellä on henkilöstöpoliittista suunnittelusta meidän tietojen mukaan, tasa-arvovaltuutetun ja toimisto tehnyt, että mitä ne on tuottaneet ja mikä se kuntien tilanne on. Tästä heräsi kiinnostus. Sitten seuraava. Ja kuka voi käyttää tarkistuslistaa ja työkalua? No totta kai kuntien päättäjät, kuntien viranhaltijat, kuntalaiset, media, tutkijat, tasa-arvoaktiivit. Ja vielä tuotiin esiin, että se voisi olla niin kuin mallina yrityksillekin tämmöinen konkreettinen tarkistuslistojen tekeminen. Mihin tarkoitukseen sitä voi käyttää? Tasa-arvon tilanteen arviointiin kunnassa ja tietenkin sitten tasa-arvon edistämiseen arvioinnin pohjalta. Ja tasa-arvon jalkauttamiseen ruohonjuuritasolle. Mitä sen avulla voi saada aikaan, mikä on hyöty, tasa-arvoa, hyvinvointia, tietoa tasa-arvon tilanteesta omassa kunnassa, avoimuutta ja läpinäkyvyyttä. Sitten mekin työskenneltiin 5 pienryhmässä, jotka me jäsennettiin juuri sen kunnan niin kuin tasa-arvotyön alueiden mukaan, ottaen myös huomioon, että kuntahan rakentuu niin, että siellä on poliittinen päätöksenteko ja sitten on viranomaisorganisaatio, ja molemmissa sitä tasa-arvotyötä pitää tehdä. Eli ensimmäinen ryhmä teki sukupuolten edustuskunnan poliittisissa toimielimissä. Ja nämä on nyt, mä koitan kovin nopeasti, koska meillä tuli pitkiä tarkistuslistoja, niin kuin voitte nähdä, ja hyvin konkreettisia. Ja me ollaan listat, tämä on niin kuin täysin suoraan. Inkeri kirjoitti samalla, kun pienryhmät raportoi, nämä on täysin suoraan työryhmän työskentelystä. Eli puheenjohtajat ja varapuheenjohtajat, montako miestä ja naista, missä toimielimissä, myös toimielimien arvostus huomioiden, miten se sukupuolijako on. Esimerkiksi työelämän segregaatio, vertailu ja niin kuin juuri se, että toteutuuko siellä samankaltainen segregaatio kuin työelämässä, siellä kunnan lautakunnissa. Ja vertailu käytettävissä olevaan budjettiin, miten sukupuolijako siihen suhtautuu. Jos lautakunnissa tai toimielimissä pariton määrä jäseniä tasaantuuko valtuustokausien jälkeen, vaihdetaanko kesken kauden, jotta sukupuolijako tasoittuisi, puolueiden erot, ovatko naiset ja miehet tietyissä puolueissa aina puheenjohtajan paikoilla, onko kunta muistuttanut puolueita, kun puolueet asettaa ehdokkaita esimerkiksi lautakuntien. Sitten kakkosryhmä käsitteli tasa-arvon edistämistä kunnan poliittisessa päätöksenteossa, eli se toiminnallisen tasa-arvopuoli siellä kunnan päätöksenteossa. Sukupuolivaikutusten arvioinnit joka elimessä, päätöksenteon läpinäkyvyys, kansalaisyhteiskunnan niin kuin, osallistaminen ja kuunteleminen päätöksenteossa, tarkastuslautakunnan aseman vahvistaminen, että myös se tasa-arvon edistämistä seurattaisi tarkastuslautakunnan työssä, tasa-arvolain ja kansainvälisten sitoumusten noudattaminen, esimerkiksi CEDAW, ILOn samapalkkaisuussopimus, Istanbulin sopimus, eurooppalainen peruskirja, varsinkin jos se on allekirjoitettu kunnassa. Strategian on oltava realistinen ja toteutettavissa ja mitattavissa, ja siis tasa-arvon edistämisen tulee olla kirjattuna kuntastrategiaan, koska sieltä se koko ohjaus lähtee. Talousarvion sukupuolivaikutukset, tasa-arvosuunnitelmien päivitys, tutkittua tietoa taustoiksi päätöksentekoon, onko tasa-arvoon liittyvää poliittista toimielintä, esimerkiksi tasa-arvotoimikuntaa. Sitten kolmas, meillä mennään nyt sitten siihen niin kuin viranomaisorganisaation toimintaan kunnassa, koska tietysti poliittiseen päätöksentekoon kuuluu myös se, että siellä valvotaan, että viranomaisorganisaatio toteuttaa, mutta kuitenkin tämä käytännön viranomaisorganisaatiossa ensin on siis se henkilöstöpoliittinen tasa-arvo, eli kunnan henkilöstön tasa-arvo, ja minkälaisia asioita siellä tulee sitten sekä seurata että sitten missä edistää kunnan työsuhteet, määräaikaiset ja osa-aikaiset työt, miten jakautuu palkkaselvitykset samapalkkaisuuden saavuttamiseksi, miten työtehtävät segregoituneet, tasa-arvoinen rekrytointi, käytännöt tasa-arvon parantamiseksi, kuten anonyymi rekrytointi, työolosuhteet, tapaturmat, häirintätapaukset, vanhempainvapaat, sairauslomien kasaantuminen ja olla naiset ja miehet ja mitä pitäisi tehdä. Ja tietysti se, että nämä kaikki asiat pitäisi ottaa huomioon siellä kunnan henkilöstöpoliittisessa tasa-arvosuunnitelmassa, joka lain mukaan tulee tehdä. Sitten vielä 4. oli toiminnallinen tasa-arvotyö, juuri se, että mitä siellä viranomaisorganisaatiossa pitäisi tehdä ja miten sitä voidaan tarkistella mittareiden avulla. Hallintosäännössä vastuutahot toiminnalliselle tasa-arvolle ja yhdenvertaisuudelle.
Eli löytyykö kunnastasi hallintosääntö, jossa tieto kuka vastaa toiminnallisesta tasa-arvotyöstä? Peruskirjan hyväksyminen, ja sitten vähän keskusteltiin, että itse asiassa hyväksyminen kuuluu valtuustolle, mutta aina myös hyväksymistä edeltää valmistelutyö, joka kuuluu viranhaltijoille kunnassa. Ja sen kouluttaminen, niin kuin tässä on valmistelu ja viranomaisorganisaation tietoisuus sekä koulutus, vastuutaho, aika, rahoitus toiminnalliselle tasa-arvotyölle, pakollinen tasa-arvokoulutus viranhaltijoille, valtavirtaistaminen kaikkiin keskeisiin prosesseihin, tietopohja ja tietotuotanto, toimiva dialogi, julkinen sitoutuminen, siihen vetoaminen, normikriittinen viestintä. Ja vielä meillä on sitten se viimeinen, koska otettiin erikseen vielä tämä oppilaitosten tasa-arvosuunnittelu, koska se on myös kunnilla velvollisuutena, ja meillä oli myös ajatus siitä, että monissa kunnissa ei ole huomattu, että se on nimenomaan kunta, joka vastaa, että oppilaitokset on tehneet. Eli nyt ensimmäinen tarkistuslistan kysymys on, että onko se kunnan ohjaus riittävää ja miten toteutettu. Jos ei osaamista, niin sitä sitten pitäisi hankkia. Onko suunnitelmat tehty ja päivitetty viimeisten 3 vuoden aikana? Kuinka opiskelijat osallistettu? Onko heidän mahdollisuus osallistua suoraan vai pelkästään oppilaskunnan kautta? Millä tavoin tasa-arvosuunnitelman tekoon osallistumisesta tiedotetaan, saavuttaako muutkin kuin suomen ja ruotsinkieliset, vieraskieliset. Häirintä tietävätkö kaikki opiskelijat, kenen puoleen kääntyä, häirintää kohdatessaan ja myös maahanmuuttajataustaiset. Oikeastaan tätä pitäisi edeltää se, että kuinka luodaan turvallinen oppimisympäristö ja työympäristö koulussa. Onko turvallisuudesta, oikeuksista ja velvollisuuksista tietoisuus hyvä, TET-paikat, miten niitä käytetään niin kuin perinteisten sukupuolijakojen segregaation purkamiseksi, valinnaisaineet, segregaation purku niissä, minkälaista koulutusta opinto-ohjaaja on saanut segregaation purkamisesta, kuinka muun sukupuolisuus on otettu huomioon oppilaitoksessa, jaetaanko sukupuolen mukaan ryhmiin ja onko pakko, kuinka huoltajia tiedotetaan tasa-arvosuunnitelmista ja miten oppimateriaaleissa otetaan huomioon tasa-arvonäkökulma. Niin kuin näette, niin meidän työryhmä koki loppujen lopuksi, että me tuotettiin paljon konkreettista tulosta, että toki tässä on varmaan kehitettävää systematisointia, mutta me oltiin lopuksi aika ihmeissämme siitä, että näin paljon lyhyessä ajassa tuli esiin. Erinomaista. Hienosti listat, vaan koko ajan fontti pieneni, mitä pidemmälle mentiin listassa ja toimenpiteissä, niin sitä enemmän asiaa. Tehän olisitte saaneet koko Suomen kuntoon tässä, niin kuin olisi 2 päivää ollut aikaa tälle. Nimenomaan. Loistavaa. Sitten meillä olisi vielä viimeinen pienryhmä, eli sukupuolen moninaisuus ja intersektionaalisuus eri mittareissa. Huomenta kaikille. Meidän työryhmässä puhuttiin sukupuolen moninaisuudesta ja intersektionaalisuudesta eri mittareissa. Siis haluan kiittää ensin osallistujille, että meillä oli niin innokkaita osallistujia, niin oli hauskaa, vaikka aihe oli välillä raskas, mutta kuitenkin meillä oli tosi mukava. Sitten niin kun me aloitettiin silleen, että harjoiteltiin saada semmoinen moniperusteista näkökulmaa sillä tavalla, että meillä etuoikeuskävelyharjoitus versio 2.0, joissa hahmoilla on niin paljon erilaisia syrjintäperusteita, niin yritettiin saada ideaa, että minkälaista arkia voisi olla. Ihan kun kysymys voi olla, että onko turvallinen kävellä kadulla. Niin sit niinku seuraavaksi sitten Panu tuolla esitteli, että niinku, mitä niinku, minkälaisia mittarit on olemassa ja sitten miten se toimii. Ja eli niinku siinä oli semmoinen eri aihealueita. Esimerkiksi työ ja toimeentulo, koulutus, päätöksenteko ja valta, väkivalta ja häirintä,
ja hyvinvointi ja terveys. Näiden aihealueiden avuilla THL:llä kehitteessä oma indikaattori, ja ikään kuin meidän työpajassa arvioitiin sitä indikaattoria ja pohdittiin ryhmässä, että mitä tässä puuttuu ja miten niin kuin voi kehittää ja miten saadaan tietoa ja mistä. Ja esimerkiksi päätöksenteossa nousi sellaisia asioita, että esimerkiksi median itsearviointi, esimerkiksi Yle tekee sellaisia, että mitä niin kuin sukupuoli, että vaikka naisurheilija nautetaanko kuinka usein. Ja sitten myös vihapuhe, kenet vainennetaan. Ja sitten myös niin kuin puoluejäsenteiden moninaisuus. Ja sitten esimerkiksi hyvinvointi ja terveys ja väkivalta ja häirintä ryhmässä nousi sellaisia asioita, että jos niin kuin väkivallasta puhutaan, niin tunnistetaanko sitä väkivaltaa, että tietyt ihmiset tunnistaa paremmin väkivaltaa, mutta niin kuin tietyt pitää sitä kuin normina, että vaikka saa turpaan joka päivä, niin, että, niin kuin tällaista on elämää. Niin tyyliin, että pohdittiin myös sitä, että jos niin kuin, Pohjoismaissa väkivalta, naisiin kohdistuva väkivallan prosentti on korkeampi, kertooko se myös osittain sitä, että naiset täällä tunnistaa herkemmin sitä. Ja sitten myös keskusteltiin sellaista, että miten mitataan elämänlaatu, että se niin kuin jotenkin pitkä elämä ei ole välttämättä hyvälaatuinen elämä, että se psyykkinen puoli on aika tärkeä huomioida. Esimerkiksi joku on nostanut itsemurhayritys. Sitten koulutuksessa nousi sellaisia asioita, että kysymyksen asettelutapa voi aiheuttaa ongelmia. Esimerkiksi kouluterveyskyselyssä kysytään, oletko tyttö vai poika. Niin sitten jos transihminen vastaa, niin sitten kuitenkin hän vastaa kaikki asiat normien mukaan. Et ei kukaan tunnista, että hän on transsukupuolinen. Mutta sitten niin kun lopussa haluaisin nostaa, että mitä kaikissa ryhmästä nousi yhteiset huomiot. Kaikissa ryhmissä puhuttiin, että kvantitatiivinen tutkimus ei riitä. Erityisryhmiä pitää tutkia erikseen. Ja siis nainen miesjako ei riitä, että kaikki muut sen yksilön taustatekijät merkitsee usein enemmän. Esimerkiksi tulot, monikielisyys, uskonto ja niin edelleen. Sitten niin kuin tilastokeskuksen tilastoista kerätään tietoa pelkkä, niin silloin jää pois aika paljon, että ei ole sallittu rekisteroida tiettyjä taustoja, niin silloin niin kuin vähemmistöjen kohdalla heistä tulee täysin näkymättömiksi. Eli niin kuin sitä kohtaa pitää kehittää, että miten niin kuin nämä niin kuin tilastoista täysin näkymättömäksi jäämästä ihmisestä tehdään näkyväksi ja tutkitaan eri keinoilla. Että se on haasteellista, että osallistujat oli tutkijoita ja tavallaan niin kuin keskusteltiin, että ei välttämättä halua puhua eikä luottaa, että jos vaikka kysyy,
Et koska niinku helposti, jos vähemmistöjen vähemmistö sitten paljastuu oma identiteetti helposti, niin ei oikein halua puhua asiasta. Ja sitten joskus aiheuttaa se menetelmä, jos niinku tehdään perinteisellä webroport-kyselyillä, niin sitten tietyt ryhmät jää ulkopuolelle. Esimerkiksi jos kielitaito ei ole hyvä, niin sitten ei pysty vastaamaan. Tai sitten jos ei osaa käyttää tietokonetta, sitten ei pysty vastaamaan. Näin lyhyesti. Täydentäkää, jos mä unohdan jotakin tärkeitä asioita. Loistavaa. Kiitoksia. Mä ajattelin nyt, että haluaisiko Jukka käyttää ensimmäisen puheenvuoron. Sulle esitettiin aika konkreettinen kysymys tuossa yhdessä puheenvuorossa liittyen kuntien teettämiin tutkimuksiin ja niiden tuloksiin. Niin jos sopii, niin mä antaisin nyt ensimmäisen puheenvuoron sulle. Joo. Sitä täytyy pitää aika lähellä. No niin, selvä. Mä katson, onko täällä Nummijärven Anja meidän toimistosta paikalla. Ei taida olla. Eli mehän on tosiaan tehty siis 60 kuntaan pyydetty niistä tässä parin vuoden aikana tasa-arvosuunnitelmat, eli henkilöstöpoliittiset tasa-arvosuunnitelmat, ja analysoitu niitä. Ja nyt itse asiassa analyysi on tulossa meidän eduskuntakertomukseen, joka me annetaan vuodenvaihteessa, tai ennen vuodenvaihdetta. Eli siellä sitten käydään analyyttisesti läpi, että mitä nämä suunnitelmat on syöneet ja miten täyttääkö ne, miten tasa-arvolain velvoitteet ja muuta. Me on tietysti annettu palaute jo kunnille näistä suunnitelmista ja ohjeet ja neuvot, mutta tämmöinen niin kuin syvällisempi analyysi tulee sitten siihen meidän eduskuntakertomukseen. Mutta näin yleisesti ottaen voisi sanoa, että ei ne nyt mitään huikeita tuotoksia ikävä kyllä olleet nämä suunnitelmat. Eli kun me 60 kunnasta pyydettiin keväällä 2016 suunnitelmat, niin vuoden 2016 loppuun mennessä oltiin saatu ne 40 kunnasta, eli siis vaikka suunnitelmat pitäisi olla ajantasalla kaikissa kunnissa, niin niitä ei kehdattu meille lähettää sitten ilmeisesti niin, että oli hyvin vanhoja tai niin heikkolaatuisia, että haluttiin niitä päivittää, niin kuin lähetetään meille. Ja nekin, mitä me saatiin, niin kyllä me jouduttiin toteamaan aika monesta, että niitä on päivitetty viimeksi 10 vuotta sitten tai muuta, vaikka on aika paljon tihempi frekvenssi niin kuin tasa-arvolain mukaan, miten niitä täytyisi päivittää. Isoimmat ongelmat ehkä liittyy palkkakartoituksiin, eli siihen, että täytyisi analysoida miesten ja naisten palkkoja, niiden eroja, erojen syitä. Niin siellä saattoi olla palkkalistauksia, mutta sitten esimerkiksi ei analysoitu mitenkään palkkaeroja, niistä ei ollut mitään niin kuin tämmöistä avaavaa tekstiä. Tämmöisiä ongelmia oli, tai sitten niin, että ryhmät, joita tarkasteltiin, oli niin laitettu sitten niin suuriksi tavalla, tai ne vaatimukset, että montako miestä ja naista jossain palkkaryhmässä tulisi olla, jotta niitä voidaan ottaa mukaan, niin oli nostettu niin ylös, että pahimmillaan vaikka lain mukaan kaikki, koko henkilöstö pitäisi olla palkkakartoituksen piirissä, niin viidesosa henkilöstöstä oli palkkakartoituksen piirissä. Määräaikaiset oli saatettu jättää ulkopuolelle, osa-aikaiset oli saatettu jättää ulkopuolelle. Et kyllä niin kuin näitä ongelmia siellä aika paljon oli, mutta tosiaan se parempi analyysi tulee sitten tähän meidän eduskuntakertomuksen liitteeksi. Siihen voi sitten tutustua. Mutta tavallaan kyllä se niin kuin viesti ensinnäkin oli se, että kyllä tämmöistä, mitä me ei ikävä kyllä riittävästi pystytä tekemään, tätä valvontatyötä, nimenomaan tämmöistä proaktiivista valvontatyötä, niin kyllä se on se tärkeä viesti työnantajalle, oli ne kuntia tai muita, että tavallaan ne sitten vähän tsemppaa niiden suunnitelmiensa kanssa, koska se ei ole mitään uhkaa, että viranomainen missään vaiheessa niitä pyytää katsottavakseen, niin silloin niitä ei näemmä sitten myöskään oikein tehdä kunnolla. Edes kunnat, jotka on viranomaisia, jolloin korostettu velvollisuus noudattaa lakia, niin siellä taso on tämä, niin se ei sitten tietysti yksityispuolella ehkä ole sitäkään. Eli tavallaan se mahdollisuus valvoa pitäisi olla parempi kuin tällä hetkellä. Toisaalta se, että kun tasa-arvosuunnitteluun paljon laitetaan niin kuin toiveita ja odotuksia, että sillähän tämä Suomen tasa-arvotilanne nyt hoidetaan kuntoon, niin tosiaan jos valvontaresurssit on nämä, niin se ei kyllä ihan toimi, että kyllä siihen pitäisi saada lisää paukkuja siihen asiaan. Sinänsä mä uskon, että ne olisi hyviä työkaluja, kyllä, jos niitä käytettäisiin kunnolla. Ja tietysti monessa kunnassa kyllä käytetäänkin, mutta ne on valitettavasti vähemmistönä kyllä näissä meidän selvityksissä.
Kiitoksia. Vastasiko tämä kysymykseen? Jossain määrin. Siinä vieressä on mikrofoni. Itse asiassa se työryhmän jäsen, joka esitti tämän, jos haluaa sanoa, mun puolestani tämä vastasi hyvin. Ja mä luulen, että ajatus oli myös, että kun se oli se, että mistä tasa-arvopäivillä pitäisi keskustella, että tämä oli ehkä myös toive seuraaville tasa-arvopäiville saada tästä. Ja ehkä se olisi hyvä idea, koska se on hyvä, että se tulee sinne kertomukseen eduskunnalle, mutta onko se realismia, että me kaikki sitten oikeasti luemme, onko meillä aikaa ja näin. Että mun mielestä se ei olisi yhtään myöhäistä ottaa seuraaville tasa-arvopäiville ihan sitten sen. Tämä on nyt mun näkemys. Erinomainen idea. Joo. Odotatko sen aikaa taas, että saadaan mikrofoni sinne, niin kaikki kuulevat? Joo, mä oon Jukka Lampinen. Ehkä juuri tähän kysymykseen tarttuu, että mistä tasa-arvopäivillä pitäisi puhua. Ja nyt kun näiden päivien teemana oli tämä, oliko se mittarit ja mittaaminen, niin tuossa hyvällä tavalla Reetta ihan ohi mennen eilen toi esille semmoisen asian, että näitä kansainvälisiä tasa-arvomittareita, en muista minkä mittarin mainitsit, mutta että on luonteeltaan semmoisia, että vaikka asiat olisi kuinka huonosti poikien tai miesten näkökulmasta jonkun asian suhteen, niin mittari näyttää, että nyt on aivan prima kunnossa tasa-arvo. Niin, mä ajattelin, että kriittisesti olisi hyvä olla niin kuin tämmöisiin asioihin suhteessa, ja ei ainakaan Suomessa sitten tällä tavalla asioita mitattaisi, vaan oltaisiin oikeasti kiinnostuttu myös poikien ja miesten tilanteesta. Kyllä. Erinomaista. Täällä eturivissä olisi sitten kysymys tai kommentti myös. Marja-Leena Haatia koulutusavaimesta. Kiitos näistä työryhmien tulosten esittelystä. Ja mä jäin vaan nyt miettimään sitä, oikeastaan joka kerta, kun mä oon kokoonnuttu tasa-arvo- ja yhdenvertaisuusteeman ympärille, itsekin on tullut aika monesti tehtyä, niin me aina puhutaan tämän koulutuksen merkityksestä ja tietoisuuden lisääntymisestä. Ja aina kun me seuraavalla kerralla niin kuin tavataan, niin taas me puhutaan, että miten tärkeää on tämä koulutus ja tietoisuuden lisääminen. Ja sitten sekin, että nyt kun on seuraavat vaalit, niitä on monia tulossa, niin voitaisiko me sopia nyt niin, että kun ensi syksynä tavataan, ensi syksynä tavataan, niin siellä tsekataan se, että millä tavalla tämä tilanne on edistynyt. Että nyt kun tulee maakuntavaalit, mitäs muita vaaleja meillä on tulossa, eduskuntavaalit, että me edellytetään esimerkiksi näiltä valtuutetuilta, että kun heillä on niitä perehdyttämiskoulutuksia, niin sen sisällä on pakollinen osuus näitä asioita. Koska tämä on asia, joka velvoittaa, niin ei voi sanoa, että tämä on henkilökohtainen valinta, että mä voisin sanoa, että ei mua kiinnosta nämä asiat, tai että no kyllä ne siinä niin kuin hoituu, tai sukupuolten välinen tasa-arvo tai yhdenvertaisuuskysymykset ei ole meillä täällä relevantteja. Että nämä niin kuin monesti se, että kun näitä asioita nostetaan esille, niin tulee tämä, että ei esimerkiksi sillä, että me tarkistetaan, että kuinka paljon käytetään liikuntapalveluja tai niin ja niin edelleen, että sillä sukupuolella olisi mitään merkitystä. Kaikkihan siellä käy. Ja niin edelleen. Mutta tämä on niin kuin yksi asia, joka meidän pitäisi nyt ottaa kotitehtäväksi, että kun vaalit tulee, että siellä pitää ehdottomasti sen jälkeen niin kuin kunnissa ja joka paikassa niin kuin nostaa esille tämä asia. Toinen asia, josta mä niin kuin lähden oikeastaan hyvin henkilökohtaisista syistä liikkeelle, on se, että Emmi toi jo tuossa eilen aamulla esille tämän saamelaisten asema, ja nyt kun me puhutaan saamelaisista, niin sehän ei ole yksi homogeeninen ryhmä. Koska itse olen myös saamelainen, niin mä haluaisin, että me näillä tasa-arvopäivillä myös, kun me puhutaan yhdenvertaisuudesta, niin pidettäisiin myös tämä ryhmä mukana sekä näissä valmisteluissa ja myös niin kuin teemana agendalla. Mä muistan itse sen, että mä vasta aikuisena, kun mä oon syntynyt 50-luvulla, niin tajusin sen, että miksi mun äiti ei koskaan puhunut mulle saamen kieltä. Ja se johtui siitä, koska hän oli joutunut täällä Helsingissä kätilöksi opiskelleena niin kuin luopumaan siitä ja eikä tuoda esille sitä omaa saamelaistaustaansa. Tämähän oli jo 40-luvulla. Mutta kuitenkin se, että saamelaiset on yksi alkuperäiskansa ja heitä asuu Suomessa kuitenkin iso joukko. Että tämä on myös yksi asia, jota me haluttaisiin pitää agendalla. Kiitoksia nyt tässä niin kuin tähän asti, mikä tuli mieleen. Erinomaista. Kiitos. Leena pyysi myös puheenvuoroa. Ole hyvä.
Kiitoksia. Komppaan Marja-Leenaa jälleen kerran kovasti. Ja tämmöinen ilmoitusluontoinen asia ja yhteistyökutsu, Tasova-projekti, eli Leena Teräs Tasova-projektista Helsingin yliopistosta, tuolta päin löytyy tuo pöydältä lisätietoja projektista. Mutta meillä keväällä, nyt keväällä 2019, niin me kierretään kaikki maakunnat järjestäen joka ikiseen maakuntaan tasa-arvo- ja yhdenvertaisuustilaisuuden ja haetaan yhteistyökumppaneita. Se tilaisuus siellä voi olla faktatietoa, siellä voi olla järjestötoria, siellä voi olla mitä vain siinä yhteydessä, mutta tarkoituksena on se, että perehdytään myöskin maakuntien tasa-arvo- ja yhdenvertaisuushaasteisiin niissä tilaisuuksissa ja pyritään siihen, että nämä kysymykset nousee näille vaaliagendoille, eli huhtikuussa on eduskuntavaalit ja tällä hetkellä maakuntavaalit on mahdollisesti tulossa tuossa toukokuussa 2019. Ottakaa meihin yhteyttä. Katariina Hyvärinen Nytkiksestä, onko täällä paikalla? Siellä, niin Katariina on meillä koordinaattori näissä aluetapahtumissa, eli Nytkiksen sivuilta löydätte semmoisen kuin järjestökoordinaattori@nytkis.org, niin tulkaa mukaan meidän kanssa järjestämään, niin ei olla hiljaa, vaan nostetaan agendalle. Tehdään tasa-arvon vaalit, niin kuin eilen oli puhetta Tytti Tuppuraisen suulla. Kiitos. Kiitos Leena. Ja itse asiassa aiheeseen liittyen nyt siellä slaidolla olisi äänestys siitä, että mitkä teidän mielestä on tärkeimpiä sukupuolten tasa-arvon edistämisen mittareita julkisorganisaatiossa. Eli osoitteessa slido.com pääsee äänestämään. Me voidaan sitten laittaa näitäkin tuloksia eteenpäin ja pitää mielessä kukin sitten, kun jollakin tavalla todennäköisesti vaalien kanssa täältäkin iso osa on jollain tavalla tekemisissä. Siellä on nyt tällä hetkellä 25 vastausta ja eniten ääniä on saanut toiminnallinen tasa-arvosuunnitelma ja sitten henkilöstön palkkatasa-arvo, tasa-arvoiset henkilöstökäytännöt, rekrytointi, osaamisen kehittäminen, häirintätilanteet, poliittisen johdon sitoutuminen ja sukupuolivaikutusten arviointi myös nähdään aika tärkeänä. Onko meillä siellä, saadaanko me tätä jotenkin scrollattua ylemmäs tai alemmas tai johonkin suuntaan, mitä muita vaihtoehtoja siellä on. Jälleen saa valita niin monta tästä vaihtoehdoista, kun haluaa. Siellä on myös nyt sukupuolitietoinen budjetointi, josta eilen oli kovastikin puhetta. Onko kaikki päässeet kirjautumaan sinne? Hanna, haluatko tässä välissä kommentoida aiheeseen liittyen jotakin? Kiitos. Pieni virkayskä aamulla. Hanna Orvenhuma tasa-arvoyksiköstä sosiaali- ja terveysministeriöstä. Ja mä jotenkin olin siis Anna-Marin kanssa tuossa sukupuolitietoisen budjetoinnin työpajassa eilen sitä vetämässä. Ja me siellä puhuttiin jälleen kerran siitä, että ikään kuin ne on aika paljon sellaisia itsestäänselvyyksiä myös ne sukupuolten tasa-arvoon liittyvät asiat. Että jos me mietitään sukupuolinäkökulmasta asioiden katselua, niin meillä on aika paljon sellaista tietoa kaikilla virkamiehillä ympäri valtioneuvostoa ja kuntia ja kaikilla toimijoilla, mutta niin kauan, jos me ei kirjoiteta niitä asioita mihinkään ylös, niin ne ei luultavasti tule otettua huomioon myöskään asioiden valmistelussa. Ja se sama koskee myöskin ainakin valtioneuvoston, siis valtion talousarvion laadintaa, mutta luulisin, että tämä sama pitää paikkaansa myös minkä tahansa organisaation budjetin laadintaa. Et kun me koitetaan tehdä siitä mahdollisimman streamlainattua ja lyhyttä ja ytimekästä, niin sit siitä jää hirveän paljon semmoisia nyansseja pois, joilla on iso merkitys, kun me katsotaan asioita sukupuolinäkökulmasta. Ja me jotenkin Anna-Marin kanssa kuljetaan ympäriinsä ja koitetaan muistuttaa ihmisiä siitä, virkamiehiä siitä, että ne itsestäänselvyydetkin pitäisi laittaa johonkin ylös.
Ja ainakin virkamiesmaailmassa kaikki asiat valmistellaan niin, että kirjoitetaan muistioita. Ja kun me kirjoitetaan se ensimmäinen muistio, niin jos siellä ei ole sitä sukupuolinäkökulmaa mukana, siellä ei ole asiaa katsottu sukupuolinäkökulmasta, niin sitten kun se seuraava virkamies tekee sen edellisen muistion pohjalta sen seuraavan muistion, jonka perusteella ehkä jossain vaiheessa tehdään jotain päätöksiä, niin silloin se sukupuolinäkökulma ei sinne hyppää. Ja jollain tavalla meidän pitäisi niin kuin uskaltaa todeta sellaisiakin asioita, jotka me ajatellaan, että kaikkihan tämän tietää. Mutta niin kauan kuin me ei sitä merkata mihinkään ylös, niin vaikka me kaikki muka tiedettäisiin se, niin se ei tule otettua huomioon. Erinomainen muistutus. Vielä viimeinen kommentti, sä saat tuolta takaa, tulee mikrofoni. Tällä hetkellä tuossa laidolla on nyt eniten äänestetty poliittisen johdon sitoutumista. Erinomaista. Kiitos. Mä haluaisin lisätä tuohon äskeiseen puheenvuoroon, että se on just näin, että meillä on täällä Suomessa semmoinen illuusio siitä, että tasa-arvo on saavutettu ja me tykätään jotenkin uskoa siihen, että tasa-arvo ja yhdenvertaisuus on semmoisia asioita, tai tasa-arvo etenkin jotenkin, että se on, koska täällä on miesten ja naisten tasa-arvo suhteessa ehkä muualle maailmalle on hyvässä jamassa, mutta sehän ei ole staattinen ja semmoinen, että sitten kun se on niin kuin jotenkin saavutettu ja sitten se on muuttumaton, vaan se on dynaaminen ja alati muotoaan niin sanotusti muuttava ja sen takia siinä pitää olla jotenkin koko ajan skarppina siinä, että ei jää joku sen NS-tasa-arvon ulkopuolelle tai marginaaleihin, niin on tämä illuusio just tämmöisestä Nordic exceptionalism siitä, että joka liittyy vahvasti tähän illuusion siitä, että Suomessa on tasa-arvo saavutettu, eikä sen eteen tarvitse enää tehdä mitään, joka sitten johtaa siihen, että sitä ei itsestäänselvyytenä vaikka kirjoiteta, että ei laiteta mustaa valkoiselle ja sitten oletetaan, että ollaan kaikki, ymmärretään vaikka tasa-arvo samanlaisena, että se määritelmänä tarkoittaa meille kaikille samaa asiaa. Mä lopetan tähän, koska muuten mä en anna tätä mikkiä takaisin. Loistavaa, kiitos. Onko ihan nopea kommentti? Ihan todella, todella tiivis ja nyt kaiken aamupäivän keskustelun kiteyttävä. Mä oon Kaarina Salonen Espoon kaupungista ja tää on nyt siis mainospuhe. Meillä oli siis Viva-hanke eli virtaviivaisuutta valtavirtaistamiseen ja siellä tehtiin tämmöinen tasa-arvopelissä oppimispeli. Ja tässä oli Vantaan kaupunki, Espoon kaupunki ja Equaliitta. Ja se olisi teidän kaikkien käytössä ja tämä, miksi mä haluan sanoa mainospuhe on, koska siinä taustalla on etuoikeuskävelyn tyyppinen ja se on siis peli. Ja siellä on ohjeet, miten sitä voi pelata ja käyttää ja olennaista on se, että se auttaa tunnistamaan omia oletuksia ja ehkä asioita, joita ei ole tullut ajatelleeksi tässä maailmassa. Ja jos sopii, niin mä laitan sen johonkin sen osoitteen. Se löytyy Espoon kaupungin sivuilta espoo.fi ja polku siellä ja se on kaikkien vapaasti käytettävissä. Selvä. Kiitoksia. Loistavaa. Me ehkä saadaan se tänne jollekin screenille kohta näkyviin. Me siirrytään seuraavaksi sitten taas työryhmätyöskentelyyn. Ja työryhmät alkaa siis nyt tässä 10.30 ja työryhmätyöskentely päättyy 12.30. Täällä THL:n tiloissa on tänään myös toinen iso tapahtuma, eli lounasravintolassa on ruuhkaa. Emme suosittele sinne lähtemistä ja lintsaamista työryhmistä ennen kuin sit vasta 12.30, niin se ei ole sitten niin ruuhkainen tila. Seuraavat työryhmät on moniäänisyyttä, tasa-arvo ja yhdenvertaistyöhön. Se on sali 1. Onko jälleen niin, että ykkönen on tuolla reunassa? Ja kyllä. Segregaation lieventäminen, eli hashtag kaikkien duuni, on tässä keskellä. Kansainvälisten sopimusten seuraaminen vaikuttamisen välineenä täällä reunassa. Ja sitten hanke- ja tutkimusfoorumi on tuolla nollakerroksessa. Jälleen, jos ette muista, mihin työpajaan olette ilmoittautuneet tai haluatte vaihtaa työpajaa, niin suositaan näin.
näitä, mitkä on tässä pääsalissa. Ja vielä sellainen pyyntö, että nyt tässä olisi pienen taukojumpan aika, eli siirrytään pois tästä salista, jotta nämä seinät ja tuolit saadaan hyvin järjestettyä. Ja sitten 10.30 jatkuu.